Ja sitten... Mud butter, kasvan butter. Niin se sanoo. Joo. Sympathis lower than any company. Voi jumalaa. Alasti sulla. Otais mä sama nimi taas. Joo. Kolme. Tämä tulee itse asiassa, kun nähdään kahdeimmisen vetämispiirron kategoriaan. Häh? Eikö tämä ole kahdeimmisen vetämispiirron kategoriaan? Haluatko painaa? En halua. Et halua, kun sulla lukee. No niin, nyt sit nyt uusi botti paikalle. Sairasta. Sairasta. Ei mitään kaveri. Sä oot tutorialikenttä. Ei, ei mulla oot tutorialikenttä. No. Hyvä. Jullakin on, mä en tiedä ketä se on. Ai kellä on? Niin, miksi on? Olis semmonen kategoria, millainen kategoria, Tampero? Tää on kategoria tää, mitä me vedetään. Piirin.comissa. Ei oo siinä... Se luulee varmaan, että on kaksi eri hahmoilla, jos eri kategoriat. Aa, no... Satoru ja Sayaka. Niin, no mä en näe siinä mitään järkeä. En mäkään, koska... ihan liian samanlainen. Jep. Ellei sä haluu laittaa sitä ainakin meemit... Ei! ...listoille. Ja sitten... Ymmärsin mä nyt väärin. No voi olla, että mä ymmärsin. Mosaikki puhuisin siitä, että vielä kun me saatais tää tai joku apina itse Finnoissin apua. Mutta talvella ainakin summitetaan jotain. Joo, sillä menee. Niin Mosaikki pääsee sitten toivottavasti selostaa. Aa. Niin, tää on siellä Category Extensions-sivulla. Me ollaan vedetty ykkönen ja kakkonen sinne ja... Aha. Joo, kyllä se olisi ajatuksena, että saatais kyllä joku päivä vedettyä tää ihan live-yleisö edessäkin. Niin. Ehkä tosin, no mä en tiedä se, niin kuin, mikä peli. Kun ykkönen me ollaan ehkä parhaim, niin kuin meidän paras peli. Mutta sitten tyyliin kakkonen, kun olisi olla hauskempi, niin kuin katsojan nähtävissä me ollaan huonompi. Halutaanko me olla niin kuin kuuleja vai naurunalaisia? Yleistys muihinkin peleihin. Nyt. Nyt mä valitan, mä oon aivan kujalla tällä hetkellä. Niin. Mistä me puhutaan? Ei mitään hajoa. Minne sä juokset? Eikö nyt vasta katoin tuon otsin, oli pantu sokea. Niin Mosaik sanoo, että Tampero sanoo, että RH Seneca. Joo, no kun se meni sinne päin, me mennään joka tapauksessa. Tää nappula. Siitä. Otetaan se lisääri tuolta alas. Missä se siellä on? Heti vasemmalla. Ah. The more you know. Mä olin jo valmistumaan tekemään sen niin hyryämmissä. Ehkä me unohdetaan tää aihe, mikä chatissa on. Joo, siis enemmän pelejä, missä on kaksi ihmistä ohjaamassa yhtä ohjainta, joo kyllä, mutta nyt meni jyvät ja kanat ja uunit ja vellit sekaisin, niin... Mutta en tiedä, Ape Escape on siinä mielessä kyllä erikoisuus, että tavallaan
tää on mahdollista, koska toisella on täysi identiteetti noihin gadgetteihin, toisella on täysi identiteetti liikkumiseen. Että aika harva on tämmönen samalla lailla tehty. Kyllä nyt varmaan löytyy, mutta tää on kyllä ehkä semmonen poikkeus enemmän kuin sääntö. Nyt ei mennä sitä käyneen. Ei sitten. Aha, miksi ei oo tota. On luulit, että se oli tavallinen. Ei. Uju, mä päästään juoksemaan täältä. Let's go. Se on kun joskus on liian nopea ja osoitan on liekin kummenkin. Missä se on? Unohan miten paljon tää kamera menee sveijaa tälleen, kun mun mielestä siinä kakkoissa ei tehnyt yhtä paljon. Mitäkäs tää ei muuten? Juoksi tuota tolppaa päin ja sitten hitaasti siinä suoraan. Peruutat vähän. Noin ja sitten hitaasti alas. Noin ja sitten noin. Sitten mun pitää vaihtaa siihen myöskään. Ai niin, mun pitää tota. Miks tää menee ympäri? Ei! No kunhan me päästään sinne, niin kaikki on hyvin. Nyt ei, mitä? Helppo. Ainakin nyt tietää, että ei ole kirnoiden luo, että ne ei lähde karkuun. Jep. No se enhän vaan näkee, kun se kamera näkee, niin siinä se on niinku... Kavenin bossi. No että no, voiko tää nyt edes bossiksi sanoa? Niin. Tää on hurja muistaa, oh. Ei nyt silleen... Jes, me saatiin se! On kotion, on XP-reisin, niin kuin Dosentura veti. Eli skippaan aika tyylipika ainakin. Sitten se... Sitten se... Älä mene sinne, kun se ei kuollu vielä! Eikö? Mä oon se tuhoutu. Mä se puti, puteli. Mun tos 5337 apu, mitä varmaan on hirveen. Yritit sabotoida meidän ruoasta? Joo. Joo. Ei kun mä halusin, mä luulin, että se oli tuhoutunut se. Ehkä jäin sinne kiinni. Mitä? Alkoiko tää alusta? Mä en tiedä, niinku, restaako se olla. Jos mä vedän sen sanoin ihan hyvin, niin pitäis olla ainakin. Nyt se kuoli. No, nyt hypät alas. Sakkaa jo siitä. Ei sitten. Ei sitten. Aha, siinä. Mä vihaan. Teinkö laskuvirheen? Tein. Okei, nyt on niinku... Meidän VR-runni on heti pilalla. No niin. No niin. Resetti. Mä en... Syörää miettää. Mitähän mä painan? Mä vihaan tässä AP3 ja 2, kun nää puhuu niin paljon tässä. Hups! Mä oon tän. Hups! Hups! Anyways. Mä oon hengäs painan X, kun pitää vähän 4. Aika säästyy. Miten miksi paljon näin? Taustaa en päästään kokeilemaan sitä hassua hauskaa klippiäkin. Tässä mun vieressä. Ai niin.
Luottoa löytyy. Otakse. Ai niin. Toi. Jatkuu. Jatkuu hetken. Mitenhän mä osataan muuten ajaa tätä autoa? Ei se tarvitse ku... Oikkua sen tarvitse. Mä vähän auton suorilla. Mä takastasin ton... syklin tossa. Tän yhden... lintusen takia. Minne se on? Ai niin, noin. Minne se on? Mä yritin vaan, että ois nähnyt vähän paremmin, missä ne enää. Sillä kans kun mulla on vaan yks näitä täkeä, jos niin tota... Toi liivästi, niin... On tossa alanurta klammun edessä, kun näet peli edessä. Hyvän aikaa. Eikö me tarvita nyt jättää tähän vai? Niin, että me... Niin, ei se tuitte. Vähän ikävänä tapana niinku. Mä ajattelin, että mä olisin matkasta. Ikävänä tapana olla se pitää niinku olla tää alkuperäinen, niin näkee ihan perfect. Mä en lähde riskeillä, että me hypätään ohi siitä. Yes, me tehtiin se. Oi! Joo. Laitan päälle. Hän sanoi kasuaalisti. Ilmaveivi. Näittekö mikä mä oon galeri? Ei ollu niin vaikee, Kokeillaanko mut lippiä? Kokeillaanko vielä. Tässä meni ikään. Mä sen nurkkaan, käännä kamera ylös. Pitään täällä. Noin, ja sitten käännät kameraa. No, yleensä mä käännän kameraa. Päin vasentettiin suoraan ja käännät kameraa. Oh. No nyt me ei mitään tiedä uudestaan. Tuonne nurkkaa. Peru tai mennään takas. Noin, ja sitten... Oi! Oho, oho! Älä nyt hätäile. Kaikki neljä, let's go! Ei me olisi yksi ihminen. Kaksi aivoa, yksi ihminen. Se on hyvä, kun yksinkin toi menee välillä, tai ei mene. Ja sitten yllättiin kahdestaan niin kuin suht nopeasti. No kato, Neuralinkki on syntynyt. Niin. Tuli muuten mieleen, että mä olen pistää sitä... Great minds think like one. Ei se varmaan kovin paljon haittaa. Ei puhu siellä lopussa se operaatio musiikin mukaan kauan. Ai sä pidät tätä. Joo, mä hyppään sen yhden A päälle tästä ja A se menee. Niin kato, mä menen. Ja siis jos sen yhden päälle, jos sen päälle hyppää, niin nää kaksi hyppää tänne nurkkaan vielä, niin ne saa siitä. Kuolla. Mä vaan käyn nappaan ne haaveilla, niin... Haaveilla onko sun tyyn? Näin B-man minut opetti tekemään. B-man nyt ei... Joo, ei. Mä en tajua, että miksi toi... Yhtäkkiä niinku tekee että hyppää takaa kiven päällä. Tää on rasittava, että jos sä liian nopeesti hakkaat tuon lataukselle jälkeen, niin enpä minä otakaan sitä. Kyllä pitää odottaa, että se meidän fade-outti menee pois kokonaan. Jos on tarvitsi pitkällä. Aini mun täytyy tehdä tätä. Yes. Miks mä näin jumiin? Voitaks kyllä yleensä pitäis käydä näin? Mm.
Oi, vielä on. No niin, mites tää tän kanssa? Tää on hirveen yksinkin pelattu. Niin on. No, katsotaan. Onneksi pitää mennä vaan suoraan. Joo. Paitsi tästä Tomoki-bossi, miten me vedetään. En tiiä, katsotaan. Tulee 3 tunnin ero. No. No. Ei hitto. No niin, hyvä. Haluaisin tarkistaa mitään. Kukorekin. No niin. Tää on hyvä peli. Tää on tosiaan... Tää on tässä tuolla versiolla, mitä voi olla siitäkin. Vittu mitä sonnea. Herra Jumala. Saatteko ajan? Saatteko. Paljon? 2,4. Noni. On grats. Tota Polargenis ihan laittoman kerran. Kuultiin. Joo. Terve Biini. Onko ollut mukavaa? Kai. Ai niin, sano missä kohtaa pitää mennä kauppaan, mä en muista niitä. Tän kentän jälkeen. No, mulla on ne kato tossa ajastimessa aina ne. Lukee mullakin, se lukee seuraavassa splitissä. Aa, no niin. Joo, se voi olla sen takia. Ai niin, ne on ihan suomat spiliä. On, mä otasin. Nyt tähän on päässyt, nyt ei enää palata sähköä. Mennään paremmalle puolelle. Paremmalle tasapuolelle. Paremmalle pelaajalle. Ai niin, kyllä heitä siihen ponin kyytiin. No. Sisä syrjällä sitten. Hyppä kakkeen. No. Ihan niitä tarttuu. Yksi, kaksi, kolme, neljä. Aha. Selvä. Broga kippahtaa. Piti se yksi ottaa. Kärsää. Pelkkä peikin, kun on pelkkä peikin, kun on pelkkä. No meina se, mutta on vittu. Kaupasta piti ottaa luoteja ja sitten morkkista. Ai mä luulin, että puhuttiinko oikeesta kaupasta. Mä haluaisin kyllä jotain energiajuomaa ja jotain ruokaa. Mäkin voisin ottaa jotain sellaista kyllä. Saattaa kuulua vähän kunnon huutoa tuolta kaupasta. Saataan tosiaan päästä tuolta kartelmassa ja tuolla vähän tuntenut sen pintaan. Ei onkaa. Se vaan kasuaalisti. Tylsästi. Ei tarvi auttaa. Mä luulen, että tää on vaatikin aika hirveä varmaan. Mä otan vähän kauempaa, niin sä näet, kun mä lähden liikkeelle. Niin... Ei tuu taas näitä yllätyksiä. Mä just tajusin, että tässähän tarvitsee pienen bufferiään, että sä näet, kun tää lähtee. Ei mene niin hyvä yhdessä. No ei vielä, joo. Minä vaan eteenpäin. Jes. Tää on ekstra varapanoksia. Onpa nää rykkäs, mä oon idio. Ei, se kerkäs. Vitsi, tää on niin paska, tää on kyllä... tää ihan hirveä tää kuka keksi. Me tuolta oikealta ei näe sua. Mene sinne maahan. Tänne. Me painetaan näin. No joo, itse ehkä parempi. Mä luulen, että nyt kuule se aika, mitä me säästetään siinä, että me mahdollisesti saataisiin sen ekalla. Niin... Mut se olisi hienompi. No, oishan se. Apina ei liiku. Nyt ei kyllä saatu mitään sykliä kyllä kiinni. Ei edes otettu paikkaa. Ei.
Shop. Kommentti, joka aiheutti melua. Kaliaa ja löyhä moraalisia naisia. Ahaa, mä en tiedä, että niitä saa kaupasta. Mut mä en ole käynyt semmoisen sivulla kuin Biini. Hyvä, kun muistat kauppa, mä en nimittäin muista. Se lukee sulla tuolla. Kun mä lähdin, kun mä luen niitä. En mä näe, enkä mä luen niitä. Mitäs tää? Otas me tää. Joo. Sitten 8 aiheetta. Ja loput pohjautuvat. Ei tarvi jäädä jumiin tohon. Kukki. Se olisi pitänyt ottaa 2 kolikkoa. No niin, mä just tajusin, että mun moka, kun mä en ottanut näitä 2 kolikkoa. Niin. Tai niistä 3 yhden. Niin. Tuo on mun mielestä ihan hyvä tapa. Mäkin voin, kun tuossa pelaan kontrollia, mä oon katsoa. No koska mä oon tuumannut, että jos menee sisäsyrjään, niin tökkää kaikkiin. Taas kun menit. Miksi mä aina näksin? Mä oon väkisinkin mennyt tällä. Sä oot nähdä cowboy girl. Mä en täs mun... Se on parasta. PBS. No se on kyllä. Apinan jälkeen. Tätä. Oikeesti suht harmittavaa, että sitä ei käytetä. I only use one. Oh, oh. Thanks ever. Good luck, bud. Mä oon tiiäks sinne? Mennettä ne kanssa. Jos tupi varmaan... Tupi! Varmaan siellä kaupassa ehkä. Keltikset ja alkoja. Kiva remikseen tehty. No, cool. Tämähän, apu, tää biisihän on alun perin Pump and Prime. Oh! Oh! Let's go. Vajan tuolta. Tuolta pitää shield. Huh? Miksi tää on kiinni? No. Ei, mutta mä ihmettelen, miksi ei se ottanut kiinni toi hahmo. Niin. Ei se oikeesti väärään suuntaan, se näki meitä. No mä olisin keksin. Kato nyt, kaikki tässä on keksin takia. Miten me ei saa? Vedetäänkö myös väkillä? Vedetään. Puhelinkoneessa ei mä oon lataa sitä. Toinen on se keskustelut. Pyöräinen paikalla, niin... Ootava. Itse kun toi T-pädi on noin... Kaga. Niin mä tiedän vähän mun T-pädiä. Lähinnä se on aika herkkä noille muille kuin osumille vaan. Okay. No, mä luulen, no kun mä yhtäkkiä vaan snappaa tolleen jo tohon. Mä ajattelin, että mä en skippaa sitä, niin mä ajattelin, että ei osu siihen. Aha. Aha. Ei. Joo, valtanko pikkuhelmiä, hetkinen, siellä lukee 92. Voi. No mennään vähän eteenpäin. Nyt se pitäisi ottaa. Niin, mites nyt tää... Tehdään tää, millä taktiikassa haluat tehdä? Kokeilu nyt ampua sitä, jos menee pieleen, niin sitten jotain kaupoa ja ammutaan sille. Ehkä. Elikkä perusstrategia. Mä tiedän, mikä tässä olisi parempi. Ei, kun mä käytän taikatyttöä. Ei missään nimessä. Joo, niin sen takia mä kysyn sulta, että kumpa me käytetään. Niin, elikkä me ammutaan sitä. Noin. Me ammutaan. Joo, no niin. Elikkä mä vaihan slingshottiin, sit sä vaan oot valmiin. Joo, joo, tämän. Kyllä, kyllä.
Yeah. You can replace them for free, I think, or... Mä yhtä tiedän, mitä tää pitää tehdä nyt. Joo, mä ihan tämän pois. Haluatko? Kuolee. Näkää mitään. Mä olla siitä vähän HP. No ei sitten. Hyvin se menee. Se on bounty. Ai niin! Mä unohdin, että mä ajattelin, että miksi sitä tuu, mutta kyllä, totta, se oli mun... Jätä. Kyllä se oli mun alaisuudessa, eikä sun. No. Näin kivan näköisiä nuo ikonit tuossa tuota, sun splitteissä. Tykkään. Löysin ne netistä, niin mä laitan ne siihen. Eikö mukaan? No, mitä? Me voidaan hip-drop storagella. Oi, nyt oli kyllä niin myöhäinen. No niin. Ota se. No okei, okay. Se on mitä pitää ottaa? Mä voisin liikuttaa ton auton tonne. Se ei mennä nostaa sitä esiin. Ota, tää on tätä. Okei, otti sen. Mitä? Tähän suuntaan. Mitä? Saati. Ihan ape yksi mielessä, kun vaihan koko ajan väärään. Ape ykkönen mielessä, mutta pelataan tätä ensin. Päästäänkö ylös siitä? Päästi. Oi, ihme. Oli niin kaukana. Yes. Yes.
Okei, okay. Piti hypätä, mutta ei sitten. Niistä kautta vai kolmesta. Voisi olla se jopa aikaa. Joo, tässä kerran. Oh, mä ajattelin, että se keksin sieltä, että jos olisi näyttänyt pahalta, mutta... Ai niin, tää peli siitä jälkeen, jos saadaan game over, niin... Eiks niitä menetä apina Brokkasin kentällä? Jotenkin muistelisi, että näin on. Voi olla. En tiiä. Mabu. Täällä on kyllä tää HP-tilanne on kyllä vähän. Joo. No, okei. Okay. Voitais kokeilla vaikka tosta ottaa ton vihollisen. Ei, ei yhtä. Ei keksi. No sen riittää. Joo, se voisi olla ihan hyvä. Niin mennään vaan niistä ihan normaalisti. Mistä, joo. Niin, mä oon täällä vauhtia. Mitään uutta tulee auringolla. Oi, toi oli ihan... Ja menen siihen alle ja hyppään, niin päästään varmuudella siihen. Just näin, koska mä en luota siihen, että kun menee eteenpäin, niin... Joo, sitä on vettä. Niin, ja sitten menee, saada, menee tätä ja siihen menee aikaa. Aha. Taas tää. Ja just kerittiin hyvin. Katsotaan, keritäänkö vaan sinne. Ei. Bad player? Question mark? Ihan. Hmm?
Nice. Mä jäin jostain. Joo, ei se. Me ollaan harjoiteltu. Plus sitten tässä kohtaa se on niinku oikeesti hyödyllinen. No, ehkä mennään lähemmäksi. Eh? Mä tää musiikki soimaan. Vieläkään näin, mitä se toimii. Nyt. Saatiin vielä ihmeä kummaa. Otaanko mitään, mikä on tässä? Tämä on punainen siitä. Mä en oo koskaan napannut tätä opinaa. Elikkä hyppäät siitä vaan. Ehkä tää on vaikeampi kuin mitä ajoittaa. Okei, no joo. Tässä on muuta siltä on siinä. Oh. Siellä oikealla. Okei. Okay. Saadaan vielä. Joku, vieläkö? Mä alas. Ah. Tossa. Oon mä tätä pelannut. Kyllä mä tiedän, missä se on. Ei sitä. No. Niin se on. Mun ei täällä jappa. Sä oot ottaa keksikö. Joo, hyvä idea. Ja saatiin vielä pidettyä puukin. No. Hui. Hui. Miten me tää tehdään? Vedetään ninjaa ja sitten... No itse sun ei tarvitse muuta kuin vähän seurata sitä, niin mä ninjailen sen kuoliaaksi. Ninjailet kuoliaaksi. Missä kamera mua näyttää? Tää on niinku hihna liveen. Joo, siihen vaan kuule. Jos se lähti nopeasti. Lapset älkää katsoko. Oho, se oli tosi kliini. Ammattilainen paikalla, mun ei tarvinnut muuta kuin vaan olla. Se on yllättävän nopeasti lähtipäs sinne. Joo, mä ihmettelin kans, että yleensä se paljon pidempään pysyy. Hyvin se silti menee. Jero! Vain Japanin jutut. Oh, a number of the hirveä. Nice. Ai, mä vissiin mä vähän pidemmältä. No? Mennäänkö vaan tosta? Mennään sinne. Alkaa tästä! Mä en tiedä milloin sä vaan asettelit ja milloin sä lähdet juoksemaan. Ei oo noin paikassa.
Mä ajattelin, että siitä olisi tullut vähän... Ah, mä ajattelin, että sä olisit ampunut se alas. Mä yleensä lyön se alas. Koska en saa... No mulla oli gadgetikin väärin, mutta... Jos hyvin pelaa, niin se... Joo, siinä niin splittikuvat on kyllä aika lapsellisia, että... Eikö ei lapsellisia, mutta lapsenomaisia. On kyllä semmoinen poliisitapaus. Eikä ole. Nää on jotain jumalolentoja, jotka on miljoonaa vuotta vanhaa, mutta nää vaan näyttää lapsilta. Känkellet. Oho, se oli nopea. Niin se kuulee nopea, jos on siihen avoimeen. Kyllä se, kun se mulla alkaa tekemään ihmi manyvereitä, niin sen takia mä ihme hämmenyin, että me saatiin se tolleen. Oho, nappas sen. Niin mä luulin kanssa, että se nappas sen vasemman. Ja kun sen toisen. Irti. Wow, sairaan. Mä koskaan. Et mä saikin kankelloin mua. Oh no, kankellet. Oiko? Oletettavasti. Joo. Miten sä mukaan teet tässä? Jaa, vissiin kai tän joo. Juu, kyllä. Ehkä. En mä muista enää. Sitä on pitkään, kun mä tämän olen sapea. Mä nyt en muista, missä nää opinnot täällä on. Hyvä, hyvin menee siitä ylöspäin, joo. Onks täällä? Tuolla. Se viikko. Mennään sinne ihan päälle. No niin, meillä on tää aika. Siellä se on. No. Juoksen toopasta. Tuolla se yleensä, siis välissä on jossain siinä alimmilta osuilla, mutta yleensä tuolla se mulla ainakin majailee. Niin. Tästä sitä tiedät, että olet pro ship, joku lihassa on miten kukakin, miten kukakin kuluttaa fiktio. Kuhan se nimi on fiktio. Et on pro ship. En tässä meillä ole varo, mitä se voisi tehdä. Ammattilaislaiva. Just se. Mä en tiennyt mosaikin, että sä oot noin niinku pätevä henkilö. Monta vuotta sun meni koulutuksessa. '69, oh damn! Hei, miksi sä... Saadaan toi tuohon. Siellä on... Siellä on. Ah, siellä on. Siellä on. Hyvä huomioon, mitä en huomannut. Tää on niinku niin. Ai niin, tehdäänkö me siellä ihmeen paikassa hippostrake vai mitä? Mä en tiedä, siinä on se ihmeen player strat, mutta mä en oo ikinä tehnyt sitä. Siis missä? Täällä, sisällä. Ai niin, pitää se apina upsista. No. Siis mä otan sen tän jälkeen. Ah. Mä en tiedä. Sitten. Nice. Niin se mennä tällaista, että lennetään. Niin, mennään vaan tota niin helpommin, eli puita pitkä tota niin ton. Se, tästä hypätään. Mennään siitä ylös. Täältä päästään suoraan sitten tuohon vasemmalle. Niin, kato, ei lähdetä edes kokeilemaan tätä näin.
mä oon aina mennyt vaihdepuolella. Mut mä sitä seuraavaa huonetta mä ajattelin, että mitenhän se saadaan se klippi tehtyä. Mutta kokeillaan, kyllä meidän pitäisi onnistua. Me ollaan ammattilaisia. Me ollaan ammattilaisia. Minne se on ammattilaisia? Me ollaan ammattilaisia. Me ollaan väärään suuntaan. Kyllä tämän pitäisi. Ai niin. No nyt. Helppo. Helppoa kun osaan. Vaikka on kaksi aivosolua. Me ollaan jumissa. Joo. Mitä? Tuolla, ylempänä. Ah. Mitä tässä tehdään? Mä sanoin, että Ninja. Mä en tiedä, mitä se pakko. Joo, noin. Sitten mennään tähän. Sitten... Joo, oikea idea. Eli tuosta hyppäät ja pikkuisen tänne taaksepäin tulet. Se sun asia pitää tulla. Noin. Ja nyt sitten otat ne kaverit esiin vaan. No, ei sen tarvitse. Okei. Miten kuluttaa fiktia? No niin, juu, no siis joo, mutta onhan se nyt aika kyseenalaisia hahmo-designeja mun mielestä. Peli hyvä olemaan. Oliks, ei oo kauppaa? Ei. Käykö toisen kerran kaupassa? Mun mielestä jossain vaiheessa mä käyn. Mä en käy. Ehkä. En mä muista. Milloin sä oot viimeksi runnut? No on tästä aikaa. Mä yritin vähän yhdessä vaiheessa runnata sitä taas uudestaan ja sit mä lopetin kun mä jaksan. Turhauttaa. Se oli mummo. No? Nyt pitäis keksiä. Eli. Ja sitten. Joo. Melkein. No, toi liian aikaisin muuta. No. No, ui. No, toimin nyt. Mehän voidaan vaan tota niin... Ei voida. Ei. Ei voida. Ehkä me pitää voida. Eli mitä me tehdään? En mä tiedä. Mä en tiedä, miten tää tapahtuu. Ootas nyt. Siinä on se, että... Pitikö sen nappia painaa, mitä se vieressä on? Mennään tekee se joo. Päästään joskus pois. Mä en muista yhtään miten... Siis siinä on joku se, että voidaan vetää sillä tota Skyflyerille joku semmonen extendattu juttu, mutta mä en muista miten enää... Miten se tehdään enää, niin... Siinä on joku juttu. Mitä toinen? No. Oh, screw it, I know I don't. It's so bad.
tuskin me ottaa kuolema tässä seuraavassa, että me saadaan täydet hoitaa. Joo. Ja mennäänkö me sit botkilla? Joo. Keskellä väylää silti mä onnistun sen ohittaa. Hyvin mennä. Viittätoista eli varttia vaille. Tää on muumi juttu. Ah, okei. Okay. Mistä teks on paljon? Mittarin täyteen. No me joudutaan joka tapauksessa kohta ottaa pois, niin ei se ole mitään väliä. Niinku tässä. Koska peli päättää, että hei sä et voi sitä muuten ottaa, kuin ilman että saat ottaa tästä ammut pois. Aha, ok. Nyt tulee tiukka trikki. Tästä et... Miks sä painaa alkaa? No kun mä luulin, että sä et paina sitä siitä alaspäin. Hei Eldorado. Dorado Raiders. Thank you Eldorado. Thanks Eldorado. Komena sai. Arigato. Arigato, yeah. Ei. Autot miettii siellä. Nyt otan tommonen. Käydään hakemaan lisäri tuolta. Niin mä just mietin ihan samaa, että... No. Thank you, thank you. Thank you. Se on siinä apina, kun se joskus tulee tulee nätistä ja joskus se on mahdollista määrä. Mm-hmm. Ah, se näki mukaan. Yritin vielä niinku takapäin tulla, että ei varmasti näkis. Ruotsalaiseen tyyliin. Näinkö mä oikein, että meillä on haave kolmios? Jättänyt haave, onko se sillä okei. Okay. Löi säkki käsit. Kyllä ne silti voi omistaa. Oh, niin se auto ilmassa tossa. Ja mä unohan, että me ollaan yksi aivos ollut, niin mä en välillä osaa toimia kunnolla. Hupsista. No itse asiassa meidän pitää ottaa kyllä vahinkoa.
ehkä näin paljon kuin. Joo, mä just mietin ihan samaa, että ei oo yhtään pelivaraa kohta. Niitä on kaksi. Kammottavaksi. Maailma kaipaa pelastusta. On kansamme jotain sieltä. Siellä olutaan musta. Enempää kuin musta. Niin kato, kun sä pyörähät, niin sä saat ne apurit sulle, niin saattaa paljon varmemmin noita. Kato ne samaan tien lähtee. Mä keskittyy meidän rakettiryhmän. No. Mulle puuttuu miau. Onks se mosa vai? Ota se. No mä otan! No niin, kato, hyvä. Mosa on ilmoittautunut, että se on miau. Miau, just niin! Keskity rakettiryhmän juttuihin kesken ruuhiin. Asiat tärkeät järjestykseen. Mitä toivoo, että Seliäkin syöksiä ei tapa meitä? Ei tapa. Lyödään sitä. Sähän lyöt, en mä tee muuta kuin vaan emme eteenpäin. Mä kysyn, että se on sulle ok, se on sentään apina. Jaa. Tää on raskaa. Ai niin, saat sen. Dancing! Miksei tullut kaupunkia? No niin, molemmat on toisista sisään. Surkeen peli. Mei. Ei partikkeli. Saiko tätä rakettiryhmää nappaa apinoille? Ei pika. Mitä? Ei pika, se on vaan apinoille. Sektorien. Toivottavasti saadaan tästä jotain niitä pehtyitä vaikka. Katsotaan. Sitten jotain. Mun pitää yrittää. Sun pitää ground pound. Mä juoksen ja hyppään sitä ground pound. Noniin, joo. Ground pound. Pound round. Pound round. Mä en osaa sanoa crown poundia. Niin. No. Tuli sit jotain. No yleensä mä en sano yhtään. Mä olin lähellä. No. Kasvattava boss. Itse kun se koko ajan peliä. Ei juman kekkaan. Tapetaan se vaan. Ole! Mä en tiedä, miten tää pitäis niinku käydä. Onks se vaan, että pitää koko ajan aggressiivisesti mennä sen perään hyökkäämään? Mä en oo varma. Okei, no nyt me saadaan. Tähän kyllä loppuu jossain kohtaa, että. No. Nyt mä innostun liikaa. Yes! Ekalla. Hippudroppu. Ah, okei, kunnon, pitää sanoa kunnon aksentti. Hippudroppu. Väärä aksentti. No, oliko? Eihän ollut. Tosi vähän liikaa. Tuo oli joku englantia puhua, jotka sanoo sen japani aksentti. Kylläpä se on kovia arvostelijoita täällä. Joo. Ennen toista osioa. Joo. Toista osioa. Siinä on toinen osio. Onko siinä toinen osio? Onko siinä toinen osio? Mä en tiedä. On. Eikö se ole tänne? Ei. Ei. Mä menen sinne. Siitä välistä. Mä olisin vaikka vannut, että mä oon varmaan kertanut toista kautta. Kyllä se varmaan ootkin, mutta se on hidasta.
jotenkin pidessä tästä vedestä on saanut koskaan. Mä ihmettelen kanssa, mun mielestä se VR on saanut sen. Ja mä oon silleen, että miten se on mahdollista. Helppo kuule, ei tää oo mikään vaan. Kaikki sanoo, että tää on hankala, mutta tää on oikeesti ihan easy peasy. Sano se sitten, kun me ollaan napattu. Noniin, easy peasy. Ei mulle itekään koskaan käynyt pahemmin mitään, mutta mä oon nähnyt niin monta kertaa, että joku jää kiinni tossa, että mä pelkään henkeni puolet. Mitäs me nyt tehdään? Elikkä otat siihen ton... tämä, ja sitten teet vaan sen... Joo, just se. No, mitä nyt? Noin, melkein. Tän takia mä en tee. No voidaan me hip drop sorakeekki jossain olla, kun tää on ilmanen. Nyt, no ei. Ah. Mitä nyt? Sai aika pliis. Tää ei nyt tunnu oikealta kyllä. Onko muut tilannut mäkkäriä kanssa? Apua. Ei se nyt mennä. Ohohoho, let's go! Nyt oli kyllä niin smoothi klippi, että hoho. Tuli ihan vitu oudon tavara. Se on väärä tilaus vai? No ei. Sajaka! No tyyliin. Klassi. Toimiks se? Mitäs toimii, kun me ollaan vielä? Ui. En muista, että tässä oli samasta tuossa kaksi asiaa, jotka saa ihan... Joo. Yllättävän hyvä. Olet mukaan. Nyt joo. Apua. Rystäle omalla vastuulla. Apua. Ehkä mä olin vaan väsynyt niin paljon. Saika chimps. Eikö se ole toi? Ai mä olen. Tämä? Ah, joo. Ei vaan haketa HP:n, kun se on kuitenkin kortilla tässä pelissä. No mutta sit jos on mysteeri, sä oot saanut lisää tavaraa, vaan onko se väärä tilaus? Niin kokonaisuudessaan. Kokonaisuudessaan väärä tilaus. No sitten joo, ei olekaan kiva juttu. Ei tässä tilaa sulla kukaan, joka olisi tilannut mäkkäriä. Ei. Sillä, joka tuo mäkkäriä, niin oliko se mun saikki sinä, että sinäkin tilaisit mäkkäriä? Prank, bro. Mä oon kummallinen kamera kuva. Onko? Pelissä. Niin, mä luulin, että tarkoitetaan epikameraa. Epigröl. Ebinjeggu.
kato, sit se ei näe sitä. Se on helpommin. Se on hidastaa. Tanssiin! Hyvin tanssiin. Aina pitää tanssia. Se on Ape Kolmosen sääntö. Move your body! Eikä antaa ilmaisen. Sit sä hoidat, sit sä missaat sun swingauksen. Minä? Jumala. Hei, odotetaan toi mittari. Miten tää apina tässä ulkona on perin? Mitä mä otetaan? Ninja. Tää on sillä nopeasti. Mutta mä yleensä en otan, niin sen takia mä... No kun tää tuuli tekee tästä ärsyttää. Joo, ei siinä. Siis joo, totta kai. Mä oon alkanut ottaa tänne alkana. Mä oon ottanut ton Ninjan helpotuksen. Mulla voi olla mun kyllä ihan hyvin. Miten mä en sanonut tasapitosta? Herra Jumala. No. Miten lähdet juokseen ja toivoit vaan, että mä hyppään? No! Mitä muutakaan mulla on tässä niinku tehtävissä? Ja me nyt oletaan, että se on niinku meidän parasta aate, että me se niinku selviydetään tasosta. Joo, nyt teillä tää squadron skippii tekemään. Kissat ei oo harmillisesti täällä mukana. Oispa. Täällä on aika paljon muuta kissoja, aika monella on kissoja, niin jos on kunnon kissakokemus. Joo. Kättäräks. Kättäräks. Siinä sisär ohjelmista. Kissa näytti jo tänne takahuoneen. Jep. Oho. Oliko ekaa kertaa? Mitäs me tää tehdään? Mä en tiedä. Nää on nyt vissiin mun ruokkia. Pääseks tässä? No. Pääseks tällä näin? Ei, ei oo suurakuu. Mut mehän voidaan vaan... Mites tää tää kaksi kertaa? Täällä oli jossain se klippi, että pääsee täältä... Tapattaa itse ja sitten se spawnaa se tota toi... toi... Onks se siinä just kato kulmassa, jos tänne jotenkin klippaa? Mä en oo koskaan näin. En mäkään, mäkin näin vaan video just yli viime viikolla, että toi Beojim teki sen, että se klippas läpi, että se spawnaa toi tankki tänne ylös. Mutta ehkä me vaan... Ehkä mennään vaan hakemaan se tankki ja mennään normaalisti. No niin. Mä en muista, miten tää tankki edes käyttää. Molemmat painaa suoraan. Mä en muista, milloin on viimeksi käyttänyt. En mäkään. Sen takia mä sanoinkin, että en mä osaa. Mitä? Mitä tapahtuu? Apua! Ei! Kirjaimelliset tankkikontrollit. Jes! Päästi! Universumin hita ei. Mä en tiedä, eikö sä tästä niinku tietysti päässä sinne pelaa, mutta niinku äänet hajoaa aina täällä. Viidakossa. No joo, mitähän tää... Ehkä peruutetaan. Joo. Tai suoraan. Hyvä sitten. Ei sun tarvitse panna ylös ja alas se sivun suunnat eteen mitään. Päästä mut tästä näin. Ui! Ah niin, mä voin, okei. Okay. Joo, kato sä. Mennään. Eiles lähellä. Pitäisikö tässä ottaa vahinko? Miksi tää on tässä? Ai niin totta, kun tää on Pleika 3 versio, niin totta. Ei katsota vahinkoa, kun ei laavakaan tee vahinkoa. Mä en voi. No, kai se on siinä ollut niin tavallaan, että meidän pitää odottaa, mutta... Okei. Ei meni tätä. Millikkiä. Eikö? Okei. Mihin me mennään? Ovesta. Vai mitä tää on tankki vielä? Mistä ovesta?
kai mä sitten syön jotain saatana ranskalaisia. Sä et sä pelkkiä ranskalaisia? Täällä on jotain aterioita ja jotain. Pari kiinni. Mä en kutsu ikinä kyllä ranskalaisia. Mut me haluttais voittaa siitä. No joo. No itse asiassa, no joo ihan. No se oli ehkä nopea kun ne oli siinä. Niin. Mulla on nälkä. Mä haluaisin suhtaa ruokaa. Niin pitää... Me joudutaan tässä tota... Deep drops todellakin. Joudutaan lentämään. Jos me sitten eikä sieltä oo. Niin syö pois. Kummikaikkari mulle. Ja kuitenkin näytti mulle päkkirä, että kuski tuli. Mä menin kutsumaan ja kutsumaan tästä, kun mä olen tullut sen kylän. Niin tulee koko ajan. Hello, Quips. Tää ground poundaa. No ground poundaankin. Mut siinä pitää painaa tota kyykkyä ennen kuin ground poundaa. Sano missä kohtaa. Sitten kun, no, sitten kun me ollaan pois first, ekasta persoonasta. Mistä pitää painaa uudestaan, että ground poundaa. Ei. Tää on ihan clean toi. Pitäisikö meidän käydä hakemaan ne kaksi apinaa, mitkä me äsken... Mennään hakemaan ne kaksi. Saadaanko me ilman tankkiin? Saadaan. Vois pavana yksi tankki tohon eteen. No. Paitsi että... Tää oli paljon pikku. No näähän oli paljon... Ois pitänyt mennä niinku samaan tien. Voidaanko me nyt vaan mennä sitten tota niin... Mä en tiedä mitä apinoita siellä on. Voidaan. Sovitaan näin. Se meni suht hyvin harjoittamassa ihmisestä rakennettiin ne olet. Koska mehän saadaan tosta yksi ja oli ylhäällä monta apinaa siellä. Ylhäällä on kaksi. Ja tuo ulkona on kaksi. Aina. Yksi jää. Monta meillä puuttuu? Yksi, kolme. Pääsemme jotenkin ylös tuonne. Ulkokautta mennään ylös. Ai, ai, ai. Mitä se on ihan outku paperilla? Jopa. Vittu jumala. Nyt on kyllä. Tataa. Ei kun mistä? Vielä kovempi on. Ei täällä edessä kyllä mitään on. Kokeile rikko näitä. Onks näissä jotain? Eli jo äsken... Itse asiassa tonne tuota putkeen ylös vissiin. Jos me päästään näin. Voi. Varmaan sisältä. Hyvi. Täällä on näitä pikkupurkereita vaikka muuta. Mistä täältä mukaan? Ei täällä ole mitään, mistä pääsit nähäkään. Jotenkinhan sinne päästä vaan kasuaalisti. Vai? Juuri. On saikki auto. Ei Quibs. Eikä Skurk. Mikä kuin? Voi vittu. Mikä vitu vauva suosta näkyy? En tiiä. Jumala, joku vihaa makua. Onko siinä tota... Koska jotenkinhan tonne pitää päästä niinku... Ei sen täällä ainakaan ole. Mä en muista. Kuinka voi nauttaa? Kuinka päästään tonne yläkertaan kasuaalisti? Ootas. Eikö se ole tuolta ulkokautta? Onko jotain putkea, mitä ei olla huomattu? Mun mielestä se tullaan tuolta kautta. No niin, mäkin vähän meinasin, mutta mä käydään nyt katsoa vielä sen.
Hiilisykit pyydin. Näköjään. Kirjoitut putkimiehet. Kummalla puolella? Missä me ollaan? Fuck. Ei sinne päin. Eikö? Ei. Jotenkin tässä pitäisi päästä tänne ylös. Pitääköhän toi... Tää tota tää lippu jotenkin tehdä? Ei sillä voi sillä. Tuolla on joo joku tommonen... Ei sinne päin. Siellä on... Oi! Kato, ei, älä mene sinne, ammutaan. Eiku, mitä se edes tekee? Siis se on tommonen niinku ajastettu. Niin, mutta miten se... Eiku, niin se nostaa sen platform, minkä päällä se on. Okei. Okay. We did it! Mä en oo ikinä varmaan tätä kasuaalisesti tehnyt tällä tavalla. Mä oon ainakin kerran silloin, kun mä ekan kertaa ikinä pelasin. Te sä tiennyt. Ai niin! Miksi on noin nopeammin? Hylästä, kuole. Aivan totta. Hui. Miksi on noin nopeammin? Hylästä. Mutta eikö tässäkin ole avilla? Eikö... Se on toisella puolella, kato. Mutta pistäpä toi... Meillä on kato hyvä ja sitten... Seuraavaa varten. Mä en näe. Mennään hitaasti. Ei! Älä ei nyt kuolla sinne. Apu. Tule nyt. Oh no. Nope. Se meni tähän perheeseen. Se oli ihan kammottava kenttä. Ei siinä mennyt kuin 14 minuuttia. Jep. No, aika säästöä ensi runiin. Jep. Mun nyt ainakin tiedetään, mikä on niinku oikeesti ihan silleen ok tapa vetää. Niin, nyt jos se olisi napannut meidät tuohon loppuun. Siinä vaiheessa olisi melkein jo voinut lopettaa. Ura ohi, no niin, kiitos näkemiin. Tehdään seppukut. Eli tässä teet sen, että sä teet... Ota se pois se haavi siitä. Toi oikeesti niin tapahtuu. Eiku ei haavi, kun se. Se. Sitten siihen tulee haavi siihen. Teet ton boosted haavihypyn. Ja sitten samaan aikaan... Joo, te vaan. Noin. Ja vaihdetaan sitten tohon... Tähän. Siihen ja sitten alat pyörittää. Okei, okay, no niin. Eikö aina se piti hip drop storage, joo. Niin normaali. Joo, no niin, ei mitään. Kokeillaan. Ai niinku mä nyt ajattelin sitä bufferoitua, kyllä. On vähän harvissa. Mä aivot ei toimi. Okei. Kokeillaan hip drop storagea, mutta mulla on strategia. Tälleen niin vähän radusa. Ehkä mennään tännekin päin, ettei olla varmasti sen itu alla. Noni. Niin, toi on idea, mutta... Ah, okei. Okay. Ollaan... Koska... Okei, okay, nyt. Tarpeeksi. Käännä kamera toispäin. Mä näen mun visual cue tosta maasta, missä seitsemään. Miten päin? Siis silleen, että se kamera ostaa tänne päin. Ja sitten tänne, käytä tänne päin. Alas. Onkohan näitä kahden pöntin välissä? Mennään
sitten kun mä teen sen jutun, niin sitten tarvitsen vaan painaa sen sivulle päin. Joo. Mutta okei, nyt kun me tota, niin saadaan ensi kerran, niin vaihdetaan vaan kato Skyflyer, niin me saadaan... Joo, nyt me ollaan sen kielekkiä alle, me ollaan vähän tohon väliin. Okay. Me ollaan, me lyödään pää siihen, mutta kokeillaan nyt kumminkin. Ei löytyy ikku. Nyt vaan ei pudota. Mä vaihan näitä vielä. Joo, okei. Okay. Hello Trace, thank you for the dino dance. Mä otan vähän takapakki, että... No. Joo, hyvä idea, ei vedetä tuolla. Oho, se liukoi ennen. Joo. Saadaanko ninja-klippi? Kokeillaan ainakin. Mä ajattelin, että ninja-klippi, mutta ei. Eikö tää ninja-klippi? Siis se, että se ninjalla juoksi tuon seinään päin, niin se pääsee klipattua. Mutta ninja loppuu. Mä oon tehnyt sen silleen, että mä oon hypännyt. Mennään vaan tuota tästä näin, tehdään se sama uudestaan. Okei. Okay. Mun mielestä tästä pitäis riittää. Okei. Okay. Okei. Okay. Tota mä ajattelin silloin aikaisemmin siinä toisessa kentässä, mutta... Niin siellä jäälaivassa. Botskeli, joo. Se ehkä kannattaa. Joo, mutta ei kato nimenomaan sitä seuraavaa kertaa varten. Niin. It is definitely exciting. It is the most difficult thing. First one was actually pretty fun. Second one was challenging, but this one is hazardous. Vittoa väsättää, mutta en mene nukkumaan. Mä en tiedä, kertaanko me siihen sykliin, mutta mikä tässä on? Ei mitään väliä. Kamera, hello! Hello! Otetaan vähänkin noille. Tähtäisi sitä alempaa, et se molemmat... Ai niin, totta joo. Mä oon tehnyt joskus sen virheet vaan ylemmän, jos mä en ihmetellä, miksi mä sain vaan. Hoppa, väärä vittu. Oh, stack heavy game, like we had this, like the glitchiest of the game. Yes, by a long shot. And with the hardest infinite height glitch. So this is definitely like even like normally played, it's the hardest one. Nice. Onnea matka. Toivottavasti onnistuu. Vähän lähdössä. Ai vielä. Jos on sen viivan päähän yleensä. Ei jää, mä haluatko hampuja. Mä tultiin väärän pitutilaiselle, vaan pitutti eurojuustoja. Tässä ei oo suona koskaan. Ei oo eurojuustoja enää. Justan siinä oli jossain lehdessä juttua, kun on, se tekee sen joku räppärin kaa diiliä ja sen nimi on Ege, niin on Egen diilejä. Niin ihmiset, no siis mäkin luulin, että ne on niinku euron diilejä, mut ei, kun se on vaan sen räppärin mukaan Egen diilit. Niin hiukan rasittavaa silleen, mun mielestä se on vähän niinku, niin.
tai ehkä valheellista mainontaa, ei nyt teknisesti, mutta ehkä tota, vähän silleen, niin kuin, että viilataan linssiä. Joro Juusto missä? Tänne tuli väärä mäkkärilähetys, siellä on pirusti Joro Juustoja kuulemma. Joo. Ja rakesta ja keksitoo takaa. Mistä? Tästä suoraan taakse tänne pöydälle. Okay. Ah, voidaan netin päältäkin mennä. Mitä sä sanoit, että se on suoraan siellä? Ja Hello Trace Hidein seiden. Tää juttu on jaloissa toivottavasti. Mutta potkaisi se meidän kaappari juttu. No, ei se mitään. Hei, tähän voit laittaa sitä saatana. Katsotaan kuinka raid menee. Minttumajo. Ei oo hankala. Minttumajo, eikö se vaan hammas? Okei, mä oon hyvä. Mä vähän kaunista, että se... Ah, mä luulen, että se kato, tulee toinen face. Oho, toinen face? Tai niinku, että mennään sen seuraavaan tasolle. Ei, mä niin hyvä oon. Eikö se pitäis vaan kun se liidät, niin se riittää? Se on. Pitää kerran osaa siihen. Aa, no niin. Ei mennä se punaiset. Aha. Mä meen liikaa, kun tää on vähän liian näpsäkkä tää meidän aikkonen. Ja oikeassa on. Tää aluksi oli kivaa, mutta nyt on vaan mittuma. Paljon sulla tää muuta katsoa? Heittämäsi. Saattaa sille pari ollakin, kun rupesi joraan. Tulee kuuntele suomen kieltä. On sulla 12. Nice! No niin. Ennen. Jos ne sai minun pistä sinne apina, en mulle ehto. Väärä apina. Väärä apina! Silloin kun mä harjoittelin tätä uudestaan, niin mä nyt koko ajan missasin tän apinan tästä alusta. Onks se on niinku ihan siinä? Koska se on pois kamerasta. Mä vaan silleen, että... Vasella. Mä en vaan muistanut, että se on siinä heti niinku ilmaisena napattavana. Ei. Hidden in plain sight. Yep. Ei, mä oon käynyt, siis mä unohdin vaan, mun tekee aktiivisuus yksi extra trigger. Mä tota kameraa mistä pelkäsin, että ei mä oon tajutun tähän. Pitää tehdä joku pikku lakko, mikä muistuttaa. Päästiin kuitenkin. Aina. Sulla on väärä. Ai niin, mä en tiedä miksi mä olin. Mä ei sitä pitää napata tarttua. Kunnon slow motion nappaaminen. Resti. Ei sitä ootte työntää nopea. No mä tiedän, mutta... Tää on ihan paljon työntä. Tää on paljon työntä. Meni 5 sekkaa ainakin hukkaan. Ai niistä ei voi lyödä. Eikö? Ei. Sillä on joku body armor juttu. Ai niin, jos on kato Terminaattori, niin sen takia. Mä en muista itseään missä kohtaa. Kohan et mennä valkoisen viivan toisen puolelle. Tämän. Ton. Minkä? Tän valkoisen katkoviivan toiselle puolelle. Jämmä en oo vihaa. Ah, no niin. Mut on... Jämmä en oo vihaa nyt vaikka. Ei, en pelaa. En pelaa enää. Tää leikit kun kuuntelee. Kuka apina on oikeesti patsaa? Ei, sun pitää pelata. Oho! Alat tällä emoteja. Kato mieti autoa. Mä tiedän, mistä saa sun milkeä. Aika vaarallista täällä. Täällä kuulee satamassa menee vaan formuloita. Ja sitten perutetaan 150 tai kevyesti. Niin, että me ei voida nähdä niinku
muuta kuin se pääsisi. No? Yritetäänkö swagi? Joo. Ei. No. Joo. Tuplaa banaanit jotkut noin. Seuraavan latausruudun aikana painaa sitä tattia pohjaan. Pepsodent ripsejä. Jam jam. Aa, okei. Okay. Otaks me tästä ekstra elämä? Totta kai. Vittu seuraava kerran kun menen hammaslääkärissä, että onko siellä Pepsodent? Okei, okay, näin sitä ei tarvii. Ei tarvii crouchaa, että se osuu sinne. Tää tulee olla jännä. Katsotaan onnistuuko tässä. Kyllä pitäis onnistua. Otetaan vaan tässä vähän. Aino ei saa tämmöinen. Vaan nätisti mennään sinne, niin kyllä pitäis onnistua. Eikö tällä ole kastikko? Noniin. Oi, kyllä kato. Ammattilainen on pelaamassa meikäläisen kanssa. Klipataanko tuo? Ei, joo. Niin. Mene nyt sinne. Niin, joo, olen kartalla. Ei katsottu vahinkoakaan. Ei edes. Aika muu. Ota nyt vetää laitonta katura. Leiju! Jesse vittu! Pääsee. Pitääks me hakee toi ylimäärän? Ei. Ei. Mä en tiedä. Ai niin kuin kun me saatiin se joo. Miksi sinä olet täällä? Okei. Okay. No. Tehdään tähän se kans se ei se hit drop sorake vaan just se extendi. No. Sitten. Tai se leijailu mikä nyt olikaan se mikä tehtiin siellä kanjonissakin. Just toi. Mä ajattelin et sä vaihdat. Ai niin. Flyeri. Miten toi vesitempu tapahtuu? Siis se sen läpinappupäinen vai? Siinä menee vaan sen seinän viereen, niin se nappaa sen läpi. Hmm? Rakastan, kun Papu sanoo Kingdom Hearts. Siis joka kerta, kun Papu sanoo, että it's Kingdom Hearts time, ja Kingdom Hearts on kaikkien päälle, niin... Sitten. I felt that. I felt it. Aha. Täällä on vähän tänne päin. Aha, okei. Okay. Ilmasta pitää sitten liikkua. Näköjään. Sitten ruvetaan ninjaa. No. Vesitemppu. Se vaan, että kun sattuu olla se apina ihan siinä seinässä kiinni, ja jos et sä kerke, tai sä meet heti hakemaan sen ennen kuin se kerkee sen alkuhämmästyksen jälkeen lähteä karkuun, niin sä saat sen kiinni. Jos sä hyppäät ja samaten käyt sen haavin, niin se riittää, että se menee seinän lävitte. Vähän niin kuin muuakin, jos sä klippaat jonkun läpi, niin tossa pitää hypätä, että sä niin vähän menet sen seinän sisään. Meneekö alle 2 tuntia? Pitäis mennä. Toivottavasti. Luottaa. Vesi. Ai vittu. Naurattaako? Niin. Kyllä. Mitäs tän kanssa? Mennään kasuaali. Eli tästä. Metsien hissiin.
vasemmalle tästä. Herra meni syvä kahva. Niin. Ei mitään hätää. Trust me, bro. Kuule niin tolta. Come on. Ei nyt. Räkeily, katso. Sä et ois ohjetissa. No en oo, sen takia pelkään. Katsinkin. Mitä mä otan? Sen vasemman. Se. Ai niin mä painan. Niin. Sitten vaan rämpytä eteenpäin. Mä rämpytin. Tää mitkä liian nopeasti. No. Ai niin, tää vihreä huone, miten ihmeessä me tää vedetään. Vedetään kasuaalisti vaan. Miten se vedetään kasuaalisti? Minä kerron. Vedetään kasuaalisti. Miten? Speedrunneri elävää kertaa, että miten sitä menikään normaalisti? Tarvitsen sitten, että hyppäisit veteen ilman sitä vesilaitetta. Häh? Meillä on se vesilaite, sehän sai aikaa sitten. Hyppää. Siis kai ihan vissiin sen pystyis siellä vetää sillä ilmaveivillä vaan ylöspäinkin. Jos on me halutaan chainaa niitä, mutta ei niin, välttämättä. Niin, just sitä meinasin, että... Mut vedetään normaalisti, niin tota mä... Kerron. Kerro, pois. Varmaan tässä jotain. Joo. Gimma. Elikkä... Gimma. Mennään tonne... Mennään... Tonne. Mä unohdin, että mä oon kontrollissa. Elikkä nyt rahassa. Noin. Mennään tohon noin. Tehdään boostihyppy tohon kielekkeen päälle. Okei. Sitten ei, mennään vaan tuota normaalisti. No, saadaan täydet hopet. Edetään ihan tuolta pitkää kaavaa reittiä. Noho! Mä vihan näitä liekehtiä ja paskakikkareita. Nää on ihan kauheita. Ihan perseestä. No oo. Plus mitä varten nää edes on tän muotoisia näköisiä, häh? No me ollaan sen Tomonkin patsaan takan. Mä vihan näitä liekehtiä ja paskakikkareita. Mut kato, hyvä tota niin, polte polttaa kahdesti. Eiku, miten se meni? No, hyvä chili polttaa. Just se. Ui! Ei! Niin se on oikein. Vähän näin. Jeesus. Ja sit sieltä tuota auton. Hyvä. Sitten se pääsee. Tässäkin joku skippi on, mutta en mä nyt jaksa muistaa sitä niin ihan sanoa. Niitty ja porki ja ape kakkos. Ah, okei, okay, niin possuja. Nielä nappaa. Tässä pystyy odota. Jos sä menet siihen nurkkaan ja yrität hyppää vaan noin. Ja vai sitten toi. Ja sitten ota haa, joo hyvä, siinä. Varmasti peli. Ja sitten rauhassa otetaan vaan tuosta toi pois ja sitten... Nyt vaan tosta noin! Niin helppoa se on, meet vaan lävitte. Miten me tän kaa tehdään, kun tässä ei pitäis lentää, niin yritetäänkö me tehdä? Yritetään nyt ainakin. Pari kertaa. Thank you.
laittaa vitun miehen kiinni. Alright, okay. Vaan toivottavasti kamera ei käänny, tai me ei lyödä päällä. Ei, ei me lyödä, koska mä olin niin rehdossa. Noin. No, sitten... Nuotetta päästä, että on jalo viina puolustus. Joo. Oiva, oiva korva sinulla. Tässä me ei vedä verta kieppiä. Ei, ei tosiaankaan. Kiitoksia, se oli hauska juttu. Laita nyt sinne päin, mä katsoin, että minne helvetti on päässyt. Hyvä. Miksi se menee tuonne päin? Miksi? No, lennetään sieltä viereställe pilville. Miksi se on meidän mennä sit lävitte? Noni. Nyt sinne ammut. Jaha, jaha, jaha. Ah, totta, kyllä. Se on vähän, vähän innokkaampi. Jaha, jaha. Jaha. Ei aika oppu. Jaha. Äkkiä. Kolan! Ei! Ja täältä. Odota. Nyt kun meillä ei ollut mittaria. Mennään tuolta, tuolta. Ja taas. Mitä jos me vaan mennään normi ihmisenä niinku tonne tonne käyttäen normi ihmisenä. Ilman meidän supervoimia. Me ollaan ihan tavallinen tavallinen kuule koulutusta nyt hetken aikaa. Mutta on hidasta. Niin joo, kun toi on tosi nopeeta toi kuoleminen. Herran mies. No se on kyllä joo. Tekee vaan se oikealle. No joo, katon nyt! Okei, no fine, vedetään. Vielä. Vitsi, kun se kamera yhtäkkiä kääntyy. Älä hyppää. Kyllä, minä olen sanonut kummita niistä. Kummioikeudet elää. Gummi? Gummiskin. No kun sulla on koko momentumi. Mitä? Miks me suoltiin nyt tästä? Missä se on? Mis me on? Tonne. Hetkinen, miks me nyt suoltaan tästä? Ei mitään käsitystä. Mitä paskaa tää on? Mehän käytiin siinä platformilla aikaisemmin. Me kuvaltiin tästä vaan. Niin. En tiedä. Kyllä. Tää on tota... Dance Band Revolution. Touhou. Hankala kenttä. Sori! Apina. Apina tuli tielle. Se vettää mitä on sun viisota kun meitä täällä. Se okei, okay. Me tehtiin se. No se ansio. Onko se palvelu mahjongi? Tän kaa. Kau, miten kuin tää menee? Niin se suppi kakkonen onko tulossa? Meidän pitää vaan, vedetään vaan perässä. Kyllä me osataan samaan suuntaan mennä. Eikä ei mitään ongelmaa. Katon nyt. Mitä? Mistä? Missä se on? Miksi se meidän perässä? Osu! Missile! Missile! Miten me hypätään? Nyt sen taakse äkkiä. Miksi ei ottanut vahinkoa siitä? Ei niin osuus. Eikö? Ei. Ihan selkeästi. Tuo osu siellä. Ei. Miten hyvä? Mitä on? Ui.
Yes. Vedetäänkö meidän klippi tässä alla? No ei tosiaankaan. Miksi ei sen tarvitse, kun... Sitten kun mä oon flyerissa, niin sä liikut vähän eteenpäin. No niinhän se luulis, mutta... No ehkä mä aiemmin... No otan toi vasen, en päästä nopeammin liikkumaan. 100 plus on tunne. Mä no, mennä sinne oikealle, että päästään. Pääseekö näin pelkästään? Pääsee. Pääsee. Se on vaan tosi tarkka se, että se pitää olla niinku ihan siinä niinku huipulla. Se on hyvä, kun... No, hyvä, se pitäisi riittää. Sulla jäi. Mä oon päässyt ainakin. Nyt mä oon. No nyt mä otan tähänkin päivä sitten, mutta... Se on toi minimaan, voi mennä vaan. Mites me tässä kokeillaan? Pakkohan se on, koska ei varmaan riitä se... Ei ku, riittää Skyflyeriin. Ei riitä. Riittää. Ei riitä. Tässähän vaan ennen vanhaa mentiin ylös, sitten mentiin se hissin päälle, no, joka liikkuu. No, kokeillaan sitten hip-hop storage. Mä en tiedä mikä yhteys me tehtiin silloin peli alussa, että me saatiin niin hyvin tehty. Niin ei me ketä kolottelua, niin meni aina 5 yritystä. Sirkkulaa lunissa, niin... Totta kai. Se on kampi. Vähän nyt. Pitää saa se hyvää debuutti siihen. Noni, nyt kamera, älä oo meille ilkeä. OD debuutti. No, tää oli silti nopeampaa kuin mennä normaalisti. Varmasti. Se on niin pitkä paikka. Vedetään vaan noin, työnnetään noin. Ei klippi. Se on just vaan sitä päin. No joo joo. G-vitamiini yliannostus. Tai sipeteli aikaisin, joo. Mulla no, meni pitkään tajua. Okei, toimii. Riittäisköhän tässä? Tässä riittää, joo. Tällä ja sitten wireen. Mitä on äijä, joka on pelannut Pindemaksia pelin koko elämässä? Tää on ihan vitoisen pelän huutia. Mitä? Ai niin. Ai niin. Ai niin. Mitä irti tossa sun paskaa sieltä? Niin. Kuuntelis totuus, niin Demyksi on kyllä lappu meidän helppo. No niin oli! Mä en ois halunnut niitä! Miten toi kai ettei näin? Onnistu. Voi... Voi sun sarvisammat. Mikä puhuolaini oli? Ei ku ei olis puhu, en mä muista. No sä teet kyllä... Ja sitten duunia mä vaan painan pari näppäintä. Sä painat väärin. Kun me ei saada sitä minkäänlaista, niin syy on sun. No painaks me liian aikaisin, liian myöhään, sun täytyy antaa mulle ohjeita. Mun mielestä kun siinä pitää
ekaks niinku paina pohjaan siinä, kun me ollaan ekassa persoonassa. Yeah. Ja sitten kun mä otan tän sen ekan persoonan pois, niin sä teet painat uudestaan tähän ground pound. Ai kahdesti, mä oon painanut niin vaan kerran koko ajan. No ihme, kun se ei toimi. Ehkä tässä pohjaan, sitten painat uudestaan. Katon nyt heti jolle. Katon nyt. Sun syy! Koko ajan tehnyt väärin ja suurin on maailman suuri. Joo, tää on kyllä tosi laginen huone, että... Siinä olis kyllä, että tekee kylmää. Noniin, heti alko luonnistua, kun... niin, kun sä et puhu! Mä luulin, että sä pelaat tätä peliä. Mä oon pelannut tätä peliä. En näe. Ai niin, tossa on noita ilmatekstit. Mä luulin jostain, että niitä ei ole. Syviä hengityksiä. Hei, suppi kakkonen tulossa. Kylmä suppi kaksaa. Ja joo. Tämäkin on sitä varmaan tiedä. Sisään ja ulos. Mitä mä löin? Mä en tiedä. Mitä sä löin? Mitä mä löin? Älä nyt tapa meitä. Mulla on, mun piti tehdäkin jotain. Mä haluan vaan katsella maisemia. Joo, siis eteen. Taikaro, velho. Joki reunaan päin. Aha. Mitä? Ai. Joo. Joo. Jaha, jaha, jaha. Ammut nyt. Mä en tiedä, että sä pystyy... Mitä pystyy? Siis se raketti äsken, kun se tuli, niin samaan aikaan kun sä spinnasit sillä, niin se lähti poispäin. Aa, sä reflektasit. Nyt otan niin helposti tai fennosti kuin pystyt. Mutta eikö me saatu tuo eka kohta on tehty? Meillä on me saadaan game over, jos me kuollaan. Niin. Jaha. Mut mä luulin katsoa, että sen takia sä tapoit niitä botteja, me saadaan niistä HP. Niin mä teinkin. Mutta mä kuolin kumminkin. Tai me kuolin. Oikee kopos voin olla kun 2000 vahvaa. Se olisi ollut kyllä hieno, mutta pitää peli lakaa muutenkin. Jep. Tää ihme, tää pysyy edes kasassa. Niin. Alkaa nyt tää täällä kiinni. Meistelen. Ei tullut lisää eläimiä. Eläimiä. Kiitoksia tsemppauksesta. Tää on yhteistyöruumi. No se on jo ihan totta. Se on ihan totta. Jaha. Pikkueläimiä. Apua. Se ampuu oikeesti. Jätkä ne oi! No, ei, ei! Ei! Aha! Aha! Otetaan sit se HP vielä varmuuden vuoksi. Totta kai. Laita... Slingi... Slingi, joo. Just niin. Ei tänne. Äijä ja just loppumetreillä, ni. Mä en tajua mitään saa. Ai niin, mitä? Ei sen tahti, sen kun vaan ampuu, niin se osuu. Nyt sun pitää kyllä tähdätä.
Yes. Tosta varmaan joku puoli tuntia pelaa helposti pelastettu. No ei ehkä 20 minuuttia. Puoli tuntia. Nyt kun sä osaat hiprop-storakettaa, niin kyllä tosta saa aikaa pois. Meillä meni Airplane Squadronissa 14 minuuttia. Niin meni, siis se oli ihan... Joo. Kyllä, kyllä. Se on ihan normaali peli. Peli ohi. Permission here be only you are warm. Dora lähti sen aikana siihen ja sitten tahtin katsoa. Minä en ollut. Joo, mä vähän ajattelinkin, että se oli sun syy, että Dora no, tänne. Jotain siinä joo, mutta miksi sulla on niinku toi poika? Ehdotit sille raidia, okei. Sun syy. Sä kato häiritte meidän keskittymistä, kun maailmanennätysjätkä tuli paikalle. Jep. Spectronin nopea tässä voittaa tässä pelissä, mutta voisin... Häh? Spectron niin nopea tässä voittaa tässä pelissä, mutta tosin on robotti eka. Kyllä. Raid hyttysmörkki. Tappaa luonnossa ja pelituoleissa. Mr. Afro! Katso, että Oni-san. Muista, mikä oli se Afro. Ei, englanniksi. Afro. Katsura. Katsura. Ei saapana. Niku mitä vittua. Karva kaappais. Otsa ei saa. Sitten uudestaan. Ei ehkä eti perään kun. Joo, ei. Katsotaan syssymällä. Häh, tämähän oli PB. Mitähän selität? Tää on VR vielä. Niin, VR. Niin. Ensimmäinen koska. GGPP. Tästä tuli hauska, jos tästä tulisi nopeampi kuin mun PB. Mikä sun PB? 1-2-4. Joo, 1-2-4, niin tulee puoli tuntia, kun ottaisin sitä mun PB ajassa. Nyt mä osaan taas lentää, joo. Mä unohdin tossa hetken aikaa, mutta... Veeri, se muisti vielä. Sitten oli aikaa. Ai joo, katsotaan tossa, jos jaksaa aikamista, riittämistä, niin myöhempinä päivinä. Joo, mutta se ainakin lähtee lauantaina. Niin, mä lähden siinä... Että onhan tässä aikaa, mutta katsotaan. 7 illalla vissiin. On siinäkin päivän aikaa. Kyllä, kyllä. Tuliko hyviä klippejä jossain? Tuli ainakin yksi semmonen, kun... Se oli niin, siinä oli se yksi. Green roomissa kun ollaan, niin vedettiin normaalilla takuilla, niin sitten siinä on se yksi ovi, mikä pitäis vetää ekana alaspäin saada, että saa vedettyä sillä kungfulla. Niin mä sanon, että menet vaan siitä lävitte, kun siinä on se seinä ja sitten se... Siinä on klippi, minkä voi tehdä. Se on varmaan jossain se klipattunakin Mosaikin puolesta. Mosaikki linkkaa se meille. Minkki ja kehimosaikki. Ja joku muukin. Lohikajat pelaa pikselipelejä. Tai tyyliin partikkelikin klippas. Ei kyllä tää pitää tallentaa, tää oli niin hieno. Meinnuttekö se grindaa koko viikon? Joo. Ja sieltä tuli jo vastaus. Minkä päälle mä laitan? En mä tiedä. Erimielisyys. Mikä näistä näyttää hauskimmalta? Bacon 3. Jätän bacon pois. Hyvästi. Kolme apinaa, kaksi katte. Käy vittu. Jumo, me jäädään klippi.
Okei, tää on nyt se klip. Joo. Tää nyt ei harmista mitu kulmaa. Oho. Tästä pystyy odotamaan. Mä sanoin, että ei kun meitä vaan tosta lävitä. Ei vaan lävitä siitä. Suli läpi. Yritätkö te HD:ssä olla? Joo. No miksi ette täällä ketään? Kysy tuolla. Kesken runi unohti inputit, niin me ei tehty sitä. Mä oon luullut aina, että siinä pitää vaan kerran painaa sitä, mutta nyt et tuli tietoa, että se on kahdesta. Ihme, ettei mä oon VM. Ja sitten toi. Jas. Mut joo, kyllä tulee vielä tehtyä tossa joku päivä, niin... Haluatko sä vetää jotain hassu hauskaa? Mä voin näyttää ne uudet slaitit, mitkä mä löysin, tai niinku Unohardia vittu liveä. No, tuu tähän mun striimiin näyttää. Mä oon se mun DS4 ja heitän tän tölkin meneen. Et sä mitään sellaista käytä.